et pääse mihinkään ryhmään mukaan. Ja jossain alkulenkeillä niin kun saatetaan juosta porukas ja yhtäkkiä joku vattöön asee sut johonkin lumihankeen. Tai... Kyllä se lähti ihan niin kun valmentajienkin tasolta. Sieltä tuli kommenttia mun vanhemmille, että kun ei elas tuu koskaan mitään, että kannattaisiko miettiä, että laittaa se jonnekin muualle. Siitä tuli varmaan yksi niin kuin uran pelastavia käänteitä, että uskalsin vaihtaa sitten joukkuetta. Ja siinä joukkueessa jotenkin otettiin ihan niin kuin kokonaisvaltaisesti enemmän. Niin kuin Ella niin kuin kuuluu tähän joukkueeseen samalla tavalla kuin muutkin. Tuli paljon enemmän kehitystäkin, kun olokin oli parempi siellä. Et jääkiekon on tarkoitus olla kivaa. Tämä on niin kuin maailman ihanin turhin asia.